olla. Mä oon siis 25 vuotta asunut Suomessa, rakastan asua Suomessa. Moni asia on muuttunut, moni asia on muuttunut. Ja mun mielestä poliittinen korrektius on pilannut meidän maahanmuuttajien elämä. Mä en tiedä, oletko kuullut, mutta nykyään maahanmuuttajia kutsutaan mamuiksi. Siis mamu! Tietenkö ei millään pahalla, mutta 25 vuotta sitten, kun me alun perin muutettiin mun vanhempien kanssa Iranista Kontulaan, niin siinä oli sentään jotain asennetta, kun skinheadin huuskannut toiselta puolet, vittu nääkäri! Niin nykyään nämä samat jatkat hyppää vaan puskaan takaisin, että buhuu, mamu! Mä en tiedä, haluaisitte halata mut vai hakata, tietenkö? Mamu, kuinka sai meidät kuulostamaan Jani Toivolan hylätyn pehmolelulta oikeesti? Soitista vaan Jani Toivolan, Jani rakas, meillä on liikaa ongelmia rasismikaa ja meistä tuli mamuja. Jani ei saa dissaa, hän on hieno mies, hyvä ystäväni. Itse asiassa antoi mulle nää vaatteet, että kiitoksia. Mä näytän pikemminkin siitä, että mä oon tullut Teuvon Luumanin kaapista ulos. Että... Jani ei saa dissaa, hän on hieno ystäväni ja tunnettu pitkän ajan. Mua jännitti vähän Janin puolesta siinä vaiheessa, kun hän pääsi kansanedustajaksi, koska miettii minkälaiset eduskuntavaalit ne oli. Siellä oli suuri jytky perussuomalaisilta ja sitten eduskuntaan valitaan tummaihoinen homoseksuaali ja hänet pistettiin istumaan Jussi Halla-ahon ja Päivi Räsäsen väliin. Voitteko kuvitella sitä kyselytuntia oikeasti? Jussi Halla-aho siellä siellä, pssst, Päivi on siellä silleen, ei me voida Jussi, kun Raamattu kieltää. Mä en kyllä tiedä, missä Päivi näissä ne puhuisi tällaisella äänellä, mutta siinä naisessa on vaan jotain pahaa.